Oho. Nythän mä aika paikkaa tän vehkeen ajoin. Pysyks? Pysy. Aika Jussi selviää, niin menee hyvin. Tai Janeettikin ihan selviytymispaikka. Oliko tää nyt nimeltä se Pöljälaakso vai mikä? Kaikkiin vitun paikkoihin sitä pitää näiden vehkeiden kanssa ajaa kyllä. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on sitä joskus oltu aika paljon paskemmissakin maisemissa jumissa. Onko vähän sammol tuoksumaan, niin sanotusti. Kyllä se joku päivä vielä vittu kääntyy. Saatana. Hammassukset. Mitä vittua? Ai helvetti. Vähän saatana kuin mokki. Hopla! Sä tulit tänne, mistä mä tulin alas. Maybe more people go, I guess.
many people you need to lift the Yamaha? Many people. Perkele. Älä aina vähän tommoista ruskeata lunta. Mitä? Ruskeata lunta löytynyt. Telan tarkastus. Hyvät jarrut. Tosi hyvät. Ahaa. Semmosia. Perkele. Taidetaan olla vaikeuksissa, ehkäpä kääntyisikö se tonne? Ei. Plan B. Vähän näyttää riskialttiille, mutta ei vittu. Hyvihän se tulee sieltä. Ui! Oho! Ai pers. Äijä jäi niinku kiinni ihan rehellisesti alamäkeen. Ei helvetti! Kunta lentää! Pikku kiitorata. Aina nähdä miten käy. Eihän se ihan hyvin mennä. Tää ei mene yhtään silleen kun mä ajattelin.
Vittu. Ui, mitäs se nyt sinne jäi? Pääseekös tuosta? Minä katsoin, että siitä jos se pomppaa, niin lentää kyllä pitkä. Pääsenkään mä tosta tänne. Enkä tipu tonne. En päässyt. En päässyt. Jaha, sitä Joneessa pitää koko ajan kiristellä sitä tellaa. Ei se mene saakeli. Joo vain. Se on varmaan nyt otettava kyllä jo ihan lapio käteen. Mä ajattelin, että jos mä lapioin tohon polun, niin mä pääsen tästä pois, missä mä äskenkin sutturoin. Ei se perkele noussut tosta. Ei se vaan noussut. Vähän tupeeksi, jos enemmän vauhtia pitää.